Tänä keväänä käydään suurten teemojen vaalit. Meidän sukupolven täytyy vaikuttaa. Me tarvitaan nyt sellaisia päättäjiä, jotka pystyy katsomaan yhtä vaalikautta pidemmälle. Opiskelijoiden pitää näkyä näissä vaaleissa. Korkeakouluopiskelijat haluaa puhua sukupolvien välisestä oikeudenmukaisuudesta. Jos meidän tulevaisuutta ei päätetä nyt, ei kohta tarvitse päättää tämän yhteiskunnan tai planeetankaan tulevaisuudesta. Meillä ei ainoastaan ole ratkaisuja, vaan me ollaan ratkaisu. Korkeakoulutuksen rahoitus on turvattava nyt ja tulevaisuudessa. Suomen menestys perustuu laadukkaaseen ja saavutettavaan koulutukseen. Riittävillä resursseilla varmistamme, ettei koulutuksen laatu enää heikkene. Korkeakoulujen rahoitus tulee sitoa jälleen indeksiin ja resurssit ohjata kasvavaan jatkuvan oppimisen tehtävän toteuttamiseen. Riittävä toimeentulo on hyvinvoinnin perusta. 100 euron tasokorotus opintorahaan on elintärkeää. Opiskelijat täytyy ottaa huomioon sosiaaliturvan kokonaisuudistuksessa. Suomella ei ole varaa olla ottamatta huomioon nuorten ja opiskelijoiden jaksamista ja hyvinvointia. Ilmastonmuutos koskettaa sukupolvemme väistämättä. Suomen on oltava etujoukoissa taistelussa ilmastonmuutosta vastaan, asiantuntijuudella, innovaatioilla ja teoilla. Tarvitsemme tulevalla hallituskaudella konkreettisia toimenpiteitä, jotta saamme ilmastonmuutoksen pysäytettyä. Suomen tulee olla hiilineutraali vuoteen 2030 mennessä. Rahoitetaan siis koulutusta, mahdollistetaan hyvinvoiva opiskelu ja pidetään huoli siitä, että meillä on tulevaisuus. Me tarvitaan myös sut puhumaan näistä opiskelijoille tärkeistä teemoista. Käytä ääntäsi.